Eilen kun minä päätin selailla vähän minun ikivanhoja tiedostojani, niin löysin sieltä keskeneräisen projektin Matka My Day, osa 4. Ja täysin, että edellisestä osasta on kerännyt kuulua jo yli 4 kuukautta. Ja siinä sitten sain hirveän editointi-inspiraation, niin päätin sitten editoida siitä reilusti yli puolet. Yksinkertaisesti. Tänään on siis 1.6. ja minä pyrkisin siihen, että tämä video olisi teidän tietoisuutenne vielä tämän päivän puolella. Ja tänään minä sain viimeisteltyä sen. Tässä on tämä minun introni vielä. Minä olen pyrkinyt, että kaikki nämä julkaisisin ja editoisin ja niin, joten minun tehtäväni on nyt antaa tämäkin video teille, joten toivottavasti nautitte. Edellisestä videosta tulee ainakin yllättävän suosittu. Tässä tämä. Heipä hei. Ja hyvää huomenta. Se on päivä 4 suihkussa käyty. Tästä siis koko tämä mesta onkin 3-kerroksena ruokala. No, täällä nyt on kuitenkin silleen muihin verrattuna semi vähän näitä ruokia, mutta ei voi valittaa, koska ilmaiseksi saa. Kävin tuossa pikaisesti äsken taas Korea-altaalla. Täällä tyypit vaan soittaa Martin Garrixia ja täällä on joku pikkuinen tanssiryhmä. Tuolla niitten ohjaaja. Jossain tuolla päin, joo. Voi että oikeesti tää näittenkin musiikkisivistys on 65. Mut hyvin on näistä ainakin tanssiin tuolla. Hiekkaa, mutta silti kaunista. Tie ylös. Jotain kallioita ja muuta. Tie lisää kallioita. Tuolla kaukaisuudessa. Vuoria. Ja lisää hiekkaa. Tahtiin tämmöselle ihmiselle jigelinne. Tuolla on rantaa ja kanani tuolla jossakin. Todella valtavan iso ravinto. Voisin nyt mennä tuohon rannalle käppäilemään ja käydä kaupassa. Siellä on joku sellainen konoman puolainen putikko. Selvä se, Tuomesta oli sitten kiinni. Harmillista. Minun täytyy nyt sitten varmaan käydä katsomassa tuota isompaa raflaa tuossa. Mitä sieltä löytyy? Ja ostaa itselleni sieltä jotakin. Istumme Israelin puolella, katselemme ihania aaltoja, kuuntelemme hiukan omituista musiikkia. Istumme auringon alla, katselemme tuonne Jordanian puolelle, mutta emme Saudi-Arabian puolelle, joka tuolla kaiken usman sijassa luulisi olevan. Muutama kilometri ehkä tuohon suuntaan, niin siellä se Egypti tulee sitten nostaan. Takaisin omalla paikallisen rannalla. Toisella puolella kuulemme enemmän marjoja. No ja tivattiin kuitenkin tällainen Jäätelä ananaksessa. Taksilla me tänne otimme hetken aurinkoa. Tulemme tähän sängylle, tilasimme nämä ja nyt nämä sitten vihdoin viimein tulivat. Omalla altaalla tässä samassa kohtaa röyhennyttämässä tosi pitkästä aikaa. Sen jälkeen on jälleen kerran testissä nuo koreamme tuolla. Käytännössä ollaan kello suunnilleen 5 ja mä olen äsken ihan hirveän pitkän korealtaalla. FT-pari aika nätti tällaista suomalaista tyttöä. 12.14 ihan söpöi. Mutta nyt kello on sen verran, että mennäänpä kämpille ja katsotaan mitä mutsi on mieltä. Se oli sairaan nopeen pikainen kääntyminen. Pieni virkistävä suihkus, että vaatetta päälle ja nyt etsimään ruokaa pitkästä aikaa. Tule hissi. Siihen suuntaan on ollut joku ruokaa. Löydettiin just tämmönen aivan ihana ravintola nimeltä tämä on. Ja meidän ruoat tuli justiinsa. Lentymä nyt tuolla jossain ylhäällä vetää. No ja me saavuttiin parille todella korkealle tornille. Todellakin ruoka oli aivan tajuttoman hyvää. Nyt lähdetään etsimään, onko täällä tilaisuus menossa vai ei. Ja missä. Olihan siellä tornissa nyt sitten mitään vaihteeksi ollutkaan. Ja nyt taas sit vaan yhtä liikuntaa. Hyvä vaan. Kävelyä suljetuissa kauppakeskuksissa. Tämä on meidän toinen nytten. Ja tämä kyseinen mesto. Se on siellä lähellä Shopping Centeria. Kävelyä pimeissä paikoissa. Tutkiskelua. Se tässä nyt on lähestulkoon sen juminutti. Tämä on just kaupassa online, sieltä todellakin näyttää. Aksavalikoimaa on ihan hirveästi. Sikä. Täällä aivan alhaalla muutama kaunis Playboy-pullo. Nyt tos sitten aika näiden kahden pikkupossukan ostosten esittelyyn. Sitä ensimmäisestä kassista meiltä löytyy muutama sukka. No jahas. Minun lempparini Playboy London. Olen tästä itse aivan fiilareissa, no nyt kyllä enää, mutta äsken olin vain Playboy-jutut. Tämä sumutussysteemi on tällainen. No joo, itse sen enempää nyt sitten. Seuraavaksi täällä on 3 pientä 250 milliä. Pullapulloa. Miksi 3? Koska meitä on vain 2. No, koska 3
kahden hinnan. Mä dydolle sitten vain 20 paikallista rahaa, eli lähes tulkoon ilmaista tavaraa. No, siinä on sitten se ensimmäinen bussi. Täällä toisessa onkin sitten hiukan enemmän. Tämän minä muuten ostin tuossa ainakin pari päivää sitten kuvatussa videossa. Silti käydään tämä nyt vihdoin viimein läpi. Eli täältä löytyy avattu Milka Oreo-suklaa. Mä en ymmärrä mitä tää oli 8 puokkipaikallista näin pieni levy. Painolaatu tutut. Tällainen sitten näitä minun yhdessä kuvassa ottamiani ihania israelilaisia energiaelämä-uutuuksia. Nyt tän XL Double Kick. Sen takia muuten tuo lasikin on tuolla taustalla, että vastataan toista näistä kohta. Nyt tällainen, mä saan tästä selvä. Blue Ranberry. Blue-sarja on minulle itselleni täysin uutta, mutta olen kyllä näitä Suomessa aina silloin täällä on nähnyt niin kuin ei myynnissä, vaan jonkin luona esimerkiksi. Ne ovat kuulemma aika hyviä ja halvempia kuin tämä XL, joka Lillessä on 75 senttiä. Täällä se on vähän kaupasta riippuen, tää oli kai vitosen paikallista, joka on vähän reilu 1 euron. Noista toistaiseksi vielä sen enempää. Aina sitellään tässä nyt sitten vielä nämä loppukin. Ihan tällaista perus Kinder Bueno, toinen näistä avattu. Ja viimeisenä täällä pussukan pohjalla on 4 sivumia. Tietenkin Turbulence Femman Cobalt Purkko. En ole testannut, mutta täytyy tätäkin testata, jos olisi varmaan hyvä. Watermelon Femma oli ihan jepaa. Mutta lähdetäänkö me nyt sitten testaamaan jompaa kumpaa näistä. Double Kick minä olen niin ihastunut ulkonäköä näin, joten otetaan se nyt tästä meiltä sitten tänään. Tästä nyt sitten tällaista XL Energy Plus Double Kickia. Ulkomuoto on tällainen aika mustahtava, vähän vihreää, vähän punaista. Siinä määrin annetaan 4/5. Ja korkataan. Olipa muuten jämäkkä. Lasi siihen ja nyt väriarvostelu. Jaha, tämähän on tällaista peruskolan tyylistä. Tämä väri. Elikkä, ei nyt mitään yhtä mustaa kuin tämä tölkki, mutta kuitenkin tällaista vähän jännää. Tällaisia ei ole muuten kovin iso. Väriarvostelu aika pahan näköistä. 1/5. Mutta nyt se kaikista tärkein, kaikista valloittavin, kaikista vallankumouksellisin maku. Tosi hyvää. Tosi hyvää. Verho. Paino. Siis tämä on oikeasti aivan hirvittävän hyvä. Mulla on vähän mieleen jokin mustaherkkomainen ehkä. Kun äsken tuossa vedin juuri rypälemehua. En ole basicia ja mitään energiaa. Siis suosittelen kaikille. Jos sitä näin kovaa suosittelee, niin pitää se antaa 5/5. Mutta minä en todellakaan. Vaan 3.7/5. No niin, laitetaan tässä nyt sitten vielä pikatestin tällainen Femman Cobalt. Pakkaus on aika lailla tällainen perusyksinkertainen sinistä mustaa 2/5. Täällä pakkauksen sisällä on 4 tällaista pienempää sinistä lastua, joista nyt yhtä voisimme tehdä. Ja muut voivat hiltaa tuonne. No niin, tästä nyt sitten tämä yksi ja ainoa. Laitetaan tästä sininen lastu, niin kuin näkyy. Tuommoinen ihan perinteinen jauhomainen levy, jossa on aika kivasti näitä Femman logoja. Niistä 5 ajatellaan muutaman kertaan. Jätetään syytä. Tällaista freshia ja jossain määrin myöskin tuviva purkkaa. On kyllä tosi fresh maku tässä. Tyttää saada suunsa raikkaaksi, niin vetäkääs Femman Cobaltia. Mieluummin kuin niitä jotain. Tänään tässä on jenkin purkkiin, siis oh my god. Vetäkää Femmaa, se on äijä tuoda se. Aika sillä perinteinen maku, että 3/5 olisi hyvä, mutta ei. Laatumerkki, laatumaku, 4.2/5. Toisin vastatus on just äsken, että kaikki nämä päivien lopetukset on ollut aika lailla puolaisia. Jotain päivätä meidän tämä oli tässä, nähdään huomenna. Mutta nyt kiitos ihan oikeasti kaikille ihmisille päivästä 4. Tämän päivän aikana sinänsä ei mitään kovin ihmeellistä merkittävää tapahtunut, mutta aika monissa paikoissa kuitenkin kävimme. Oli turhaa ehkä ollut. Ainakin jotkin paikat, mutta siitä huolimatta itse nautin ihan kohtuun hienosti ja toivottavasti tästäkin pikkupätkästä nyt tänne, että saatte jotakin edes irti. Minun varmaan edeksähti juuri äsken. Kiitos tosiaan kaikille tästä päivästä. Huomenna oli sitten päivä 5. Ja katsotaan, mitä huomenna tapahtuu. Jos aurinko sallii ja kyllä tulee pitäisi osin poistaa, että nousta ainakin 19, niin voisimme mennä vaikka sun urkkalailmaan taas ja näin. Tämä mitä puhetta. Kiitoksia kaikille, kun